Eli kuinka siirretään paperilla olevat etätehtävät tai yleensäkin laskutehtävät sähköpostiin. Siihen käy ihan tämmöinen tavallinen kamera, eikä siinä tarvitse edes käyttää kaikista tarkinta asetusta. Eli siinä ei tarvitse olla monta megapikseliä siinä kamerassa, vaan sen kameran tallennuskoon voi laittaa vaikkapa 1600 x 1200 tai vastaavaa, mitä siinä kamerassa on. Kaikista tärkeintä siinä kuvan otossa on se, että siihen tulee tasainen valo. Ja itse suosin tuommoista päivävalolla otettua kuvaa, eli kun menee ikkunan lähelle, tarvittaessa ehkä aukaisee verhoja enämpi, niin saadaan enämpi valoa tuohon. Tai sitten laitetaan täältä sivusta lamppu valaisemaan tuota paperia. Missään tapauksessa ei kannata käyttää salamaa, koska salama yleensä sitten valaisee tuon yhden paperiarkin epätasaisesti. Sitten tämä kamera, se pidetään tämän paperin suuntaisena. Eli ei kallisteta kameraa mitenkään, ei oteta täältä edestäpäin, vaan suoraan täältä paperin päältä. Ja pidetään tosiaan tuon paperin suuntaisena tämä kamera. Ja yleensä kamera toimii niin, että kun painetaan laukasia puoleen väliin, niin se tarkentaa sen kuvan. Eli painetaan ensin tuo laukasin puoleen väliin, odotetaan, että kamera tarkentaa sen kuvan ja sitten vasta laukaistaan se kamera. Sitten jos on muitakin sivuja, niin tietenkin niistä muistakin sivuista otetaan kuva ihan samalla periaatteella. Eli tarkistetaan kamerasta rajaus, laukasia puoleen väliin ja painetaan laukasia loppuun asti. Tällä tavalla me saadaan niistä kuvia noista sivuista, jotka voidaan sitten lähettää sähköpostilla. Toinen vaihtoehto on, mitä ehkä itse käyttäisin, on käyttää tämmöistä älypuhelinta. Ja siihen älypuhelimelle on olemassa monenkinlaisia ohjelmia. Itse käytän tällaista ohjelmaa kuin CamScanner, jolla voidaan ottaa kuva jostakin tämmöisestä paperista, ihan sama mikä paperi. Otetaan vain se kuva. Sillä, että miten se paperi tuossa kuvanottohetkellä on, niin sillä ei ole mitään väliä, koska kun me ollaan otettu se kuva, niin tuo ohjelma löytää kyllä sen paperin, jossa on vain jotain eri väristä taustaa vasten. Voidaan täältä katsoa, että nämä nurkat on tässä paperissa kohdallaan. Kun me hyväksytään tuo OK, niin se käsittelee tuon kuvan ja muuttaa sen hyvin tiukasti mustavalkoiseksi. Sitä voi vielä pyöritellä, eli tästä tulee oikein hyvännäköinen kuva lähetettäväksi. Sitten jos on muita sivuja, niin ihan samalla tavalla otetaan toinen sivu esille. Hyväksytään tuo ensimmäinen sivu. Sitten jatketaan kuvan ottamista. Ja samalla tavalla toimii, eli mennään vaan tuohon paperin viereen. Otetaan siitä kuva. Hyväksytään se. Katsotaan, että nurkat on kohdillaan. Tuolla tuo yksi nurkka ei ole oikein kohdalla, niin pitää vähän korjata. Hyväksytään se. Tuo nyt meni ihan nuripäin, eli pyöräytetään se pari kertaa ympäri ja hyväksytään tuo paperi sellaisenaan. Älypuhelimella käytössä on sekin hyvä puoli, että täällä on suoraan tämä jakopainike, eli pystytään lähettämään tämä suoraan sähköpostiin. Ja laitetaan tänne vastaanottaja ja lähetetään. Niin ei tarvitse siirtää niitä kuvia enää tietokoneelle ja sähköpostiohjelmaan erikseen, vaan tämä suoraan lähettää ne kuvat PDF-muodossa eteenpäin. Eli sitten tosiaan, jos jatketaan tätä koneelta katsomista, että minkä näköisinä ne tulee tänne, niin tämä älypuhelimella tämä tulee PDF-nä tuosta tekstistä. No tuo nyt ei ole ihan niin tarkkaa, mutta ihan kuitenkin riittävän tarkkaa. Tämä teksti, mikä tässä ylimpänä on, se tehty tosiaan lyijykynällä. Siitä saa ihan vaivatta selvää. Ja sitten jos ne laskut vielä
haluaa jostain syystä kirjoittaa puhtaaksi mustekynällä tai jollakin muulla, niin sekin onnistuu, mutta jos vertaa tosiaan tuohon lyijykynän jälkeen, niin tuo jälki on ihan yhtä selvää. Ja sitten täällä on tämä toinenkin sivu, eli ne tulee kaikki helposti yhtenä tiedostona, ja tuo tiedostokoko on ihan järjellinen 775 kilotavua. Sitten tällä kameralla otetut kuvat. Niin no, tämä ensimmäinen kuva oli vähän epätarkka, mutta sitten kun aletaan katsomaan näitä, niin jos tämä niin skaalataan ihan normaali kokoon, eikä tarvitse suurentaakaan laisinkaan, niin tämä ensimmäinen teksti, mikä on lyijykynällä, siitäkin saa ihan riittävän hyvin selvää. Geelikynä näkyy pikkusen selvemmin, ja sitten tämä sininen geelikynä kans erottuu tosi hyvin sitten tuosta paperista. Ja sitten tämä toinenkin sivu, niin kun pikkusen zoomataan sitä isommaksi, niin saa ihan riittävän hyvin selvää. Ongelmana sitten tosiaan näissä valokuvissa on se, että kun täällä on nämä kaksi tiedostoa, niin nämä kumpikin on noin 450 kilotavua, ei niin kovin isoja, mutta tosiaan jos digitaalikameralla otetaan niitä kuvia, niin kannattaa sitä resoluutiota pienentää, että näistä kuvista mitä lähetetään, että ne ei ole megatavisia ne kuvat. Eli sitten nämä kumpikin tiedosto vaan pitää liittää sähköpostissa liitetiedostoksi ja lähettää sitten sinne opettajalle.